Olen Niemelän Mikko, 360 Media Euroopan toimitusjohtaja ja yrityksen pääpaikka on tuossa Kemissä Digipoliksessa. Meidän bisneksen perustana on tämmöinen ajatus, että yhdistetään perinteisiä markkinointiviestinnän välineitä, printtiä, LCD-näyttöä samaan formaattiin, tai se on meidän ensimmäinen tuote. Ja perustana on se, että meillä on oma tuotantolinja tälle tuolla kaukana Kiinassa, ja meidän ensimmäinen fyysinen tuote on ollut tämmöinen Xsense 360 videoesite, mitä ollaan tuotu markkinoille. Meillä on sen tyyppinen tuote, mitä me myydään, markkinoidaan. Siinä on mukana sekä tosiaan printtiä että elävää videokuvaa, ja tämmöisen tuotteen markkinointi on välttämätöntä olla audiovisuaalista materiaalia, ja sen tähden halusimme tehdä laadukkaan myyntimarkkinointivideon tuotteestamme, innovaatiostamme. Meillä on tosiaan, niin kuin sanoin, niin toimisto tuolla Digipoliksessa, ja tehdään paljon Digipoliksen kanssa yhteistyötä, ja heidän kanssa sitten on juteltu kaikennäköistä jutuista, millä tavalla pystytään kehittämään tätä meidän yritystoimintaa, saadaan siihen vauhtia, ja sitä kautta tuli sitten esille tämmöinen Innofan-hanke, ja pyydettiin ottamaan yhteyttä Antti Haaseen, ja siitä lähdettiin sitten keskustelemaan asiasta, ja äkkiä päästiin asiassa eteenpäin. Video, mikä valmistui tämän Innofan-hankkeen kautta, niin kuten sanoin, niin on tärkeää pystyä esittämään tämmöinen tuote audiovisuaalisesti, tai oikeastaan videot, mitkä saatiin. Eli saatiin video, jossa on kuvattu tuotetta ja itse tavallaan sen käyttökohteet, ja sitten saatiin toinen video, missä käytiin läpi tämä toimitusprosessi, miten se tapahtuu. Toistaiseksi meidän oma lanseeraus on vielä tekemättä. Tehdään tässä nyt tämän vuoden lopulla, ensi vuoden alussa. Mutta tämmöisessä ennakkomarkkinoinnissa on käytetty sekä partnereiden kanssa että asiakkaille näytetty, ja todella hyvää palautetta toistaiseksi on tullut kyllä, että sekä Suomesta että kauempaakin. Mielenkiintoa on herättänyt hyvin paljon tuolla, kuten sanoin, maailmallakin. Ja yritykset kun tulee markkinoille riippuen tietenkin tuotteen ja palvelun laadusta, niin tänä päivänä videon merkitys on kasvanut hyvin paljon, ja siihen meidänkin business perustuu tietenkin, että tuodaan tämmöinen uudenlainen jakelukanava videolle, niin ehdottomasti tämmöisen videon merkitys voi olla hyvinkin suuri, varsinkin kun haetaan sijoittajia, haetaan rahoitusta, lähdetään viemään tuotetta markkinoille. Niin aloittavat yritykset riippuen tuotteen palvelun laadusta, niin tarvitsee videoita markkinointia, ja kaikilla ei ole varaa tehdä sitä, ne voi maksaa yllättävänkin paljon, niin ehdottomasti jos tämmöinen tulisi niin kuin yrityshautomopalveluiden kautta edullisempana, niin varmasti tämä olisi hyvä juttu. Jos puhutaan hinnasta mitä tämmöinen niin kuin arvoltahan videot voi olla hyvin arvokkaita, 5-10 000 jopa 20 000, mitä tehdään, mutta tämmöisille startupeille, mitkä yleensä tulee tänne Digipolikseen, niin jos jollain 1,000–2,000 eurolla saisi tämmöisen palvelun, niin silloin se varmasti olisi mahdollista ottaa vastaan. Olisihan se vähän edelläkävijyyttä, jos he toisivat tämmöisen palvelun omaan tuotereppuunsa. Että myös meillä on oltu omistajataholla oltu tosi tyytyväisiä näihin videoihin, että kyllä onnistuttu on.